Morjesta vain! Täällä ollaan lähdetty lenkille, mutta kun täällä tuulee, niin en ottanut kameroita mukaan sen takia, kun tuulee. Huipulla tuulee ja tossa taitaa näkyä noi operaattorien nytten nää kenttäyhteydet. Onpa 5G jo siihen jysähtänyt jo 5G, 4G siinä on. Että onkohan siihen jysähtämässä jo 5G kohta tohon noin sitten, kun tosta katsotte, niin sinne jysähtää varmaan 5G kohta sitten. Joo, täällä ollaan tällaisessa paikassa. Ollaan, mutta kun täällä tuulee rajustiin, niin mä en ottanut mitään kuvausvehkeitä mukaan, kun tuulee. Huipulla tuulee, niin en ottanut mitään. Juna meni tossa justi hetki sitten, tuolla meni juna. Tämmöiset nopeat tuuliset tunnelmat, kun pörähtää kameraan sinäin tuuleen, niin rajusti. Niin sen takia mä en ottanut mitään, kun täällä rajusti tuulee, niin mitään kameroita messiin, kun se on sitten semmonen rätisee ja paukkuu tossa toi tuuli tolle videolle. Täällä on vähän lunta vielä, niin mennään tästä, missä on aurinkokukka pellolta, mennään ohi tästä vaan, kun tässä on jonkun maski on siellä maassa ja aurinkokukka pellolta mennään kohti lenkkiä. Ja nyt tuulee taas voimakkaasti ja taustalla paistaa aurinko tuo takana. Tämmöiset pienet tunnelmat täältä. Nyt justiin kun tuulee aika rajusti. Kohta 3 kilsaa käveltyä, mutta kun täällä tuulee niin rajusti, niin sen takia mä en kameroita ottanut messiin, kun ei sit tuu mitään, kun se, tää tuuli heikentää äänenlaatua aika rajusti, niin pitäis ääniraita sitten survoa helvet. Sori, se ääniraita pitäis ottaa pois ja puhua itse ääniraita uudestaan. Sen takia, kun se särisee pahasti kameraan toi tuuli, niin sen takia mä en ottanut mitään kameroita messiin. Sen takia täällä mennään vaan kännykän voimin nyt tällä kertaa. Tuulee rajusti! Ei voi mitään, muuten on 5/5 ulkoiluilma. Jos ei tuulisi näin rajusti, niin olisi vielä enemmän 5/5. Kun tuulee niin rajusti, niin välillä tulee niitä tuulen puuskia, niin se ei tee hyvää. Ja sellaista. Ja onko tossa urpes? Onkohan tuossa urpes kohde toi rakennus? Mä en ole ihan varma, että olisiko toi joku semmonen urpes kohde toi rakennus tuolla edessä, kun katsotte tuolla. Punainen rakennus, niin olisikohan se. Se on ainakin laudutettu ikkunoita kaikki kiinni, että onko vandalismi iskenyt laittaa lasit siitä paskaksi, kun kaikki on laudutettu noi ikkunat ja muutamat ikkunat on jätetty lauduttamatta. Semmosta. Kuvataan sekin nyt vähän matkaa, kun tultiin tähän, niin kuvataan sitä nyt vähän matkaa, että sellaista, punainen mökki, että kun ikkunat on pistetty tollain, tommoseksi säppiin noi ikkunat. Mut joo, tällaista tällä kertaa täällä sitten ollaan täällä ja katsellaan tämmöstä. Mut ei tässä nyt sen kummempaa näihin kuviin ja tunnelmiin. Tuulee!